Hienoa. Kiitos esittelyistä. Eli sikäli jos nimet eivät vielä osuneet henkilöiden kohdille, niin minä olen siis Markus, tässä on Aleksi, Okko ja Pietari. Ja tarkoituksena on käsitellä luovuutta ja taidetta ja psykedeelejä ja niihin liittyviä kysymyksiä. Ei tiukan tieteellisesti, mutta niin kuin Henry ilmaisi, niin tieteen ja tutkimuksen viitoittamilla poluilla. Voitaisiin aloittaa lyhyesti semmoinen niin kuin esittelykierros vähän siitä, että millä mielin tulee tai millä näkökulmalla ja millä ajatuksilla tulee näin niin kuin psykedeelien niihin liittyviin kysymyksiin, niin vähän niin kuin taustaa tai ajatuksia yleisemmin ottaen ennen kuin mennään tähän luovuusteemaan. Aloitaanko Aleksi? Joo, no olen tällä hetkellä Tampereen yliopistolla tekemässä postdockia, mikä enemmän keskittyy kannabikseen ja sen itselääkinnälliseen käyttöön, mutta olen sitten myös koordinoimassa tällä hetkellä yhtä 4 tutkimuskeskuksesta, mikä tutkii psilosybiniterapian tehoa ja turvallisuutta alkoholikäyttöhäiriön hoidossa. Meillä on siis A-klinikka Oyn tutkimuskeskus Kouvolassa. Ja tämä aihe on kiinnostanut reilu vuosikymmenen verran ainakin, ja väitöskirjassa vähän katoin psykedeelin mikroannostelua, lähinnä siihen liittyvää tietoa, mitä esiintyy YouTube-videoissa, mutta tuossa Henryn mainitsemassa kirjassakin sitten käy vähän tätä psykedeelien hyötykäyttöä, en niin sanotusti hirveästi sitä terapiaa, mutta sitten tavallaan sitä hyötykäyttöä, mikä sitten niin kuin, luovuus on ehkä yksi osa sitä, mihin sitä on sitten myös käytetty. Ja täytyy myöntää, että vähän tämmöisessä niin kuin taidenäyttelykontekstissa tunnen olevani hieman epämukavuusalueella, mutta siinä mielessä tiede ja taide, siinä on paljon yhtymäkohtia myös, että luovaa puuhaa molemmat. Itsellä niin toi tausta ennemmin lähtenyt liikkeelle siitä 2013 paikkeilla enemmän tuosta niin PCP- ja ketamiinitutkimuksesta niin skitsofreniamalleissa, mitä silloin tein Itä-Suomen yliopistossa. Ja sitten tänne Helsinkiin päin jatkaessa, niin sitten mukaan tullut monet muut aineet sitten, että enimmäkseen just ketamiini, ilokaasu ja muut tässä masennuskontekstissa, mitä tutkitaan, mistä teen väitöskirjaa. Ja sitten myös näitä muita kummallisempia sitten mitä voikaan kokeilla, niin kuin DMT ja salvinoriinit ja muut, niin että miten ne istuu tähän samaan malliin kuin muut psykedeelit. Että sitten niin kuin, taas tämä niin kuin, myös luovuuspuoli tai taidepuoli, niin hiirillä on tosi vähän taiteellista tuotantoa kuitenkin loppupeleissä, niin sitten niin kuin, enemmän ehkä tämä keskustelu itsellä tuosta farmakologian näkökulmasta lähtee. Semmoisia taustoja. Joo, mä oon siis kuvataideopettaja, niin sitten ehkä edustan sellaista taiteen tuntemuksen tai taiteen tutkimuksen näkökulmaa täällä ja ehkä oma kiinnostus tämmöisiin niin kuin psykedeelisiksi miellettyihin taideteoksiin, niin on ollut kyllä elämässä tosi pitkään, että ihan lapsuudesta asti muistan, että niin kuin semmoiset kuvat, mitkä on kiinnittänyt oman mielenkiinnon, ollut semmoisia niin kuin yksityiskohtaisia, jollain tavalla vähän niin kuin semmoisia toismaailmallisen näköisiä ja oloisia kuvia, ja sitten myöhemmin on ehkä tullut vielä se halu selvittää tavallaan, että mistä tällaiset niin kuin inspiraatio vaikka sellaisten kuvien tekemisiin on tullut. Ja tosiaan siinä opinnäytteessä tarkastelin sitä Alex Grayn taidetta, ja hän on kuitenkin aika avoimesti puhunut niistä kytköksistä, mitä psykedeeleillä hänen taiteeseen on ollut, niin sitten sieltä on saanut ainakin joitain mahdollisia vaikutuksia, mikä taiteen, psykedeelien ja luovuuden yhteydet voi olla. Hienoa. Ja mun omasta taustastani sen verran, että mun tausta on esimerkiksi persoonallisuuspsykologiassa ja kognitiivisten kykyjen tutkimuksessa, jotka sitten liippaa monta kertaa myös tämmöisiä luovuusteemoja. Ja samoin sitten se yksi kiinnostava mun mielestä yhtymäkohta, mikä tällä luovuudella ja taiteella, psykedeeleillä noin psykologisesta näkökulmasta on yhteydet
60-luvun humanistiseen psykologiaan, jossa tämän tyyppinen niin kuin painotus luovuuteen ja huippukokemuksiin ja tietynlaisten niin kuin ihmisten rajojen rikkomiseen oli ehkä voimakkaammin esillä kuin mitä se nykyisessä psykedeelikeskustelussa on. Ja siellä 50-60-luvulla itse asiassa tehtiin aika paljonkin niin kuin humanistisen psykologian piirissä tutkimusta LSDstä erityisesti ja luovuudesta. Ja siellä oli aika semmoisia, sanotaan nykynäkökulmasta, niin aika semmoisia vapautuneita ja luovia tutkimusasetelmia, muun muassa semmoinen, jossa ensin 60 taiteilijaa laitettiin piirtämään tietynlainen nukke, sitten niille annettiin LSDtä ja sitten noin tunnin välein pyydettiin niitä piirtämään uudestaan se nukke ja sitten katsottiin, mitä tapahtuu. Ja no, silloin tämän tyyppinen tutkimus oli ehkä vähän niin kuin vapautuneempi. Mä luulen, että nykypäivänä tämän tyyppisen tutkimuksen tutkimuslupia ja muiden saaminen olisi ehkä vähän haastavaa, että tuskin lähdettäisiin ihan niin kuin näin vapautuneesti ehdottamaan, että no tämähän olisi hyvä tutkimusidea, mutta silloin oli enemmän, tämä oli ehkä vähän niin kuin laveampi se ajatus tästä psykedeelien tutkimuksesta. Mennään sitten tähän luovuusteemaan, psykedeelit ja luovuus, niin mitä te sanoisitte niin kuin psykedeleistä ja luovuudesta tämän taidenäyttelyn teosten, sen kirjan perusteella, että jos voidaan ajatella, että psykedeelit jollain tavalla saattaa edesauttaa tai muovata luovuutta, niin mikä se on se luovuus, mitä se muovaa? Millä tavalla me ehkä niin kuin nähdään se? Mihin me pitäisi kiinnittää huomiota siinä? Hyvä kysymys. En tiedä, pitäisikö tässä jotenkin ekaksi määritellä, että mitä me tarkoittaa psykedeleillä ja mitä me tarkoittaa luovuudella, koska niitä on psykedeleitäkin monenlaisia, joilla on erilaisia vaikutuksia ja sitten luovuuttakin on varmaan monenlaista. Mutta eka kertaa tänään täällä näyttelyssä sain tuon kirjankin eka kertaa käsiin, niin kyllä se niin kuin, hienosti, joo, se on merkittävä, että näin moni taiteilija on avoimesti kertonut, että psykedeleillä on ollut jotain siihen luovuuden kanssa tekemistä, niin se on sinänsä jo merkittävää. Ja ekaksi ajattelin, että näissä kaikissa on varmaan tosi niin kuin värikkäitä nämä kuvat, mutta on niin kuin myös vähän mustavalkoistakin, mikä ehkä myös niin kuin kuvastaa sitä niin kuin psykedeelienkin laajaa kirjoa ja niiden kokemuksia, mitä voi niiden kautta saada. Mutta että siinä mielessä, onko tämä kuratoitu, että olisi niin DMT-osasto tuolla ja sitten tuolla olisi niin LSD-taiteilijat tuossa. Mutta kyllä tuo vissi on sellainen ehkä eri tavalla kuratoitu. Ja sitten, että onko se just että onko se luovuus sitten siinä itse kokemuksessa sen ajassa vai sitten jotenkin sen jälkeen saa sitten jonkinnäköisiä tämmöisiä luovia ideoita. Niin tässä on varmaan monta eri tekijää. No, siis se en tiedä miten psykologian puolella, mutta paljon mitä tuossa farmakologisessa tutkimuksessa tullut ilmi, hyvin erilaisia just määritelmiä luovuudellekin, mutta yleisimpiä, miten se katsotaan, on sitten, tai miten pystytään mittaamaan, on tämä divergentti ja konvergentti ajattelutapa, tai että poikkeava ja sitten aikaisempia malleja yhdistävä ajattelu, että miten niiden kahden yhdistely toimii, niin siten määritellään luovuus ja sitten katsotaan luovuutta. Niin kyllähän se selvästi tämmöinen laatikon ulkopuolelta ajattelu ja tällainen on voimakkaasti yhteydessä noihin psykedeleihin ja psykedeelliseen taiteeseen. Ja ehkä se näkyy myös kirjan teoksissa ja näyttelyn teoksissa, että on vähän poikkeavaa taidetta valtavirtataiteesta, mutta muuten semmoisia temaattisia yhteyksiä ehkä vähän vaikeampi löytää. Ehkä se tunnepuoli on sitten mikä voimakkaammin yhdistäisi näitä, että noin psykedeelien innoittamat taideteokset on voimakkaan tunteellisia ja siinä taiteilijat antaa itsestään jotenkin avoimemmin kuin monessa muussa taiteessa. Joo, ja sitten aika henkilökohtaisia on monet teokset, ja sitten jos ajattelee just tuolla luovuuden määritelmillä, mitä sanoit siitä, että tavallaan semmoinen uuden näkökulman tai uuden perspektiivin saaminen, niin mun mielestä aika monessa
teoksessa ja siinä kirjan teksteissäkin vähän niin kuin tuli sitä, että on ehkä oivaltanut itsestään tai jotenkin olemassaolosta jonkun sellaisen tai uudenlaisen tavan niin kuin olla. Ja sitten sitä on pyritty tuomaan siinä taiteen kautta näkyviin. Ja sitten ylipäätään se, että suurin osa näistä taiteilijoistahan ei ole sille ammatikseen taidetta tekeviä, niin sitten kuitenkin heille on herännyt tarve tai halu luoda niitä kuvia, niin mun mielestä tässä tulee kyllä tosi monta hienoa tämmöistä luovaa perspektiiviä maailmaan. Ja niin kuin Okkokin sanoit, että tavallaan nämä ei ole ehkä semmoisia näkyjä, mitä ihan tuolla arkipäivässä joka päivä näkee, niin sitäkin kautta voi ajatella, että ne on niin kuin just luovia uusia perspektiivejä maailmaan. Ja se, mikä mun mielestä näistä tulee hyvin esiin näistä taideteoksista, niin on tämä moninaisuus, koska helpostihan, jos puhutaan psykedeellisestä taiteesta, niin se helposti yhdistyy niin kuin aika stereotyyppisesti johonkin 60-luvun siihen tietynlaiseen estetiikkaan, että ne on niitä musiikkijulisteita ja sellainen Art Nouveau-tyyppinen tällainen hippiliikkeen tyyli. Ja itse asiassa mun mielestä näissä teoksissa niin ei ole juuri merkkiä lainkaan tämän tyyppisistä teoksista ehkä, tai siitä suuntauksesta, että tässä suhteessa niin minkäännäköinen niin kulttuurinen painolasti ei ilmeisesti ole niin kuin ainakaan iskostunut ihmisten mieliin siinä määrin, että se olisi vaikuttanut tähän suuntaan. Miten te luulette, että tämmöiset niin kuin jonkunnäköiset, sanoisiko nyt niin kuin sosiaaliset tai kulttuuriset jonkunnäköiset odotukset siitä, että millainen se kokemus on tai millä tavalla psykedeelit vaikuttaa, on ehkä muokannut sitä, että miten taiteilijat kokee sen psykedeelien vaikutuksen siihen luovuuteen. Koska voisi kuvitella, että esimerkiksi 60-luvulla tietty värimaailma, tietty sellainen niin kuin stereotyyppinen psykedeellinen taide on niin kuin tulosta siitä, että on ollut tietty sapluuna, jota vasten sitten kaikki on jotenkin työskennellyt ja lähtenyt sille samalle uralle, mutta ilmeisesti tosiaan näiden taideteosten perusteella niin tällainen urautuminen ei ole millään tavalla niin kuin pakollista. No joo, todellakin samaa mieltä, että sehän olisi todella erikoista, että ne olisi siihen niin kuin farmakologiaan yhdistetty, että niin kuin minkä näköistä taiteellista tuotantoa lähtee tulemaan, että enemmän se on sitten niin kuin peilaamista siihen ympäristöön kyllä, mitä nuo aineetkin saa aikaan ja muutenkin taiteellinen tuotanto on aina niin kuin kontekstissa aikaan ja paikkaan. Mä oon silleen vähän myös eri mieltä tuosta, että ei ne näkyisi lainkaan täällä. Kyllä mä itse tunnistan tosi paljon semmoisia saman tavalla siitä psykedeelikulttuurin semmoisia totuttuja piirteitä, että vaikka niin kuin eri uskontojen symboliikkaa täällä on niin kuin monissa töissä just niitä kirkkaita värejä, geometrisia kuvioita, sitten ehkä semmoista niin kuin meditatiivista työskentelyä tai semmoista niin kuin hitaasti tehtyä, tarkkaa yksityiskohtaa. Ja sanoisin, että kyllä ne vaikutteet varmasti tavallaan, että koska kuulutaan samalla myös ehkä semmoiseen niin kuin tietynlaiseen psykedeelliseen kulttuuriin, niin kyllä sitten se visuaalinen maailma on, uskoisin, että sekin on inspiroinut sit pelkästään niiden niin kuin kokemusten lisäksi, että ne aiemmat visuaaliset vaikutteet. Ja täällä ymmärtääkseni suurin osa on kuitenkin suomalaisia taiteilijoita. Tavallaan olisi mielenkiintoista niin nähdä, että miten tästä niin saattaa vertautua jonkun muun maan NS-psykedeelitaiteeseen, onko niissä niin eroja ja samanlaisuuksia, ja miten jotkut, vaikka Alex Grey on saattanut myös inspiroida täälläkin näitä taiteilijoita tavallaan, ne aikaisemmat psykedeelitaidesuuntaukset kuitenkin varmaan vähän tuolta paistaa läpi, vaikka tässä on tosi moninaisesti kyllä näitä teoksia. Sellainen pisti silmään, Okko taisi mainita niin kuin siitä tunnemaailmasta, mikä tulee ilmi sen kirjan niissä kuvauksissa, taiteilijoiden kuvauksissa, että niin kuin sillä on oma roolinsa. Ja ehkä semmoinen kulttuurinen seikka, mikä ei ehkä siinä niin kuin 60-luvun, 70-luvun keskustelussa tästä aiheesta näkynyt, on esimerkiksi traumojen vaikutus. Että siellä tuli useammalla taiteilijalla tuli esille se, että tämä on ollut niin kuin keino jollain tavalla niin kuin purkaa tai käsitellä erilaisia niin kuin traumaattisia tai muuten vaikeita kokemuksia. Ne ei ollut niin kuin
kulttuurisesti, sosiaalisesti kartalla silloin 60-70-luvulla. Niitä ei yhdistetty samalla tavalla ehkä psykedeeleihin kuin nykyään yhdistetään eri tavoin. Pietari, itse mainitsit tuosta, että näkyy esimerkiksi että geometrista tai sitten jollain tavalla orgaanista tai muuta muotoa, niin se on myös mun mielestä kiinnostava kysymys psykedeeleihin ja luovuuteen liittyen, että miten se voi tuottaa niin kuin hyvin tavallaan erityyppistä ilmenemismuotoa. Että yhtäältä saattaa olla niin kuin orgaanista ja asiat sekoittuu toisiinsa ja on pehmeätä ja sen tyyppistä niin kuin kuvakieltä. Mutta sitten toisaalta se saattaa olla niin kuin hyvin jotenkin teknistä tai niin kuin geometrista tai toistuvaa tai fraktaalinomaista tai muuta. Onko tässä niin kuin mahdollisesti jotain löydettävissä jonkunnäköisiä suuntaviivoja vai mitä te tuumaatte siitä, että minkä takia tämä pystyy aiheuttamaan niin eri suuntaisia tyylejä? Olisiko se sitten eri psykedeelien taustalla, että mitä on taiteilija sitten käyttänyt tälleen hyödykseen omassa luovassa prosessissa, että olisi kiva ehkä yrittää sellainen katsoa, että niissä kertomuksissa varmaan ihmiset, miten tarkkaan ne kertoisivat, että mikä tajuisesti siellä nyt saattanut olla sitten se tausta, että ehkä DMT:n vaikutuksesta tulee ehkä enemmän geometrista ja sitten jollain muulla sitten tulee muunlaista. No joskus nähnyt sellaisen kuvan jostain hämähäkkitutkimuksesta, missä hämähäkille annettiin erinäköisiä aineita ja sitten se niin teki sen verkon aina vähän eri lailla sitten niin riippuen siitä aineesta, että en tiedä, onko tämä ollut ihan oikea tutkimus vai Siinä taisi olla enemmän tai vähemmän, oli ne muut verkot, LSD tai kofeiinin tai muun alaisena, ne oli enemmän tai vähemmän niin kuin vähän heikompia kuin se alkuperäinen. Siellä ei valitettavasti näkynyt sellaisia niin kuin hienoja fraktaalisia geometrioita niissä. Ei, mutta ne oli luovia lähestymistapoja verkon rakentamiseen kuitenkin. Mutta joo, niin kuin, kyllä niin kuin, mä uskon ainakin, että siinä myös vaikuttaa se, että niin kuin, onko se ihminen lähtenyt sitä psykedeellistä kokemusta siinä piirtämään sitten, tai tekemään taiteen muotoa, vai niin kuin, onko se valinnut, että se käyttää jotain muita aspekteja siitä kokemuksesta, mitä se sitten esittää, että sinänsä niin kuin se yhtenäisen tyylin löytäminen voi olla vähän vaikeaa, että kaikki ei välttämättä lähde piirtämään mitään niin kuin puhtaasti, mitä ne näkee visuaaleja, niin se selittäisi sen, että minkä takia osa teoksista on sitten vaan muilla tavalla erilaisia, että kaiken ei tarvitse olla samaa geometriaa. Joo, ja varmasti niin kuin ihan sama aineen aiheuttamatkin kokemukset voi olla tosi erilaisia eri ihmisillä, ja sitten ehkä vähän kompaten Okko, että varmaan joillekin taiteilijoille se visuaalinen puoli sit korostuu, että halutaan kuvata sitä visuaalista, mutta sitten on paljon keiden ehkä silleen ulkoisesti katsottuna se ei näytä välttämättä kauhean psykedeelliseltä, mutta sitten se voi olla siinä taiteen niin kuin sisällössä tai ideassa, tarinassa tai jotenkin tämmöisissä aiheissa tulla se psykedelia esiin. Tutkijan näkökulmasta minulla kävi monen taideteoksen taiteilijan kohdalla mielessä, että olisipa ollut kiva saada niin kuin näkyville se, että minkälaisia, että niin kuin 5 taideteosta ennen psykedeelikokemuksia ja sitten sanotaan 5 kokemusten jälkeen, että onko mahdollisesti niin, että se psykedeelikokemukset vahvistaa tietynlaista niin kuin olemassa olevia jotain sellaisia, että niin kuin kaavoja tai tyylejä tai muuta, vai että missä määrin on tai kuinka yleistä on mahdollisesti se, että se lähtee niin kuin täysin eri suuntaan tai avautuu jotenkin aivan eri tyyli tai ajattelutapa, koska periaatteessa molemmat on niin kuin mahdollisia, että pureutuu jotenkin syvemmälle siihen olemassa olevaan taipumukseen tai sitten lähtee luomaan jotain aivan uutta. Niin, no sen ainakin just voin sanoa, että tiedän, että on taiteilijoita, jotka on sanonut, että sillä psykedeelien käyttöllä on ollut sellainen niin kuin mullistava vaikutus siihen, että se on määritellyt jotenkin koko taiteen ja elämän suunnan uudestaan. Esimerkiksi just Alex Grey on näin sanonut. Sitten toisaalta on taiteilijoita, jotka on käyttänyt tai kokeillut psykedeelejä ja sanoo, että sillä ei ollut juuri minkäänlaista vaikutusta siihen, että minkälaista taidetta tekee. Ja sitten toisaalta on niin kuin taiteilijoita, joiden työt ulkoisesti näyttää todella trippaavilta, mutta sitten on myös tiedossa, että he ei ole vaikkapa käyttänyt mitään huumeita koskaan. Joo, niinpä. Ja sitten että niin kun, lisääkö ne psykedeelit luovuutta,
niin on myös niin kuin vähän kyseenalainen, todella vaikea tutkia, mutta niin kuin joissainkin tutkimuksissa on näytetty sitä, että niin kuin siinä on aika iso assosiaatio myös, että ns. Luovemmat ihmiset hakeutuu myös käyttämään niitä psykedeelejä. Eli siinä mielessä sitten niin kuin se on vähän vaikea arpoa, että mihin suuntaan se yhtälö menee. Tuli myös tälle yksi tutkimusasetelma mietitystä niin ottaa sitten niin kuin saman verran taideteoksia, jotka ei ole psykedeelin vaikutuksella tehty, niin pystyisikö jotenkin niin kuin sitten niin kuin huomaamaan jotenkin niin kuin varmuudella, että okei, tämä on selvästi tehty jotenkin psykedeelien inspiroimana, ja tämä taas ei. Että voi olla, että siinä olisi aika paljon hajontaakin tavalla sitten siinä tuloksessa. Ja käyttäjille tai niin kuin sisään tulijoille vaan lomake käteen ja niin kuin arvauspeli käyntiin. Luuletteko, että se olisi mahdollista tunnistaa, tai onko jotain piirteitä, sanotaan näin luovuudessa yleisesti, että sen ei tarvitse välttämättä olla niin kuin visuaalista taidetta, vaan luovuudessa yleensä, että liikutaanko siinä niin kuin samalla janalla niin kuin luovuuden suhteen ja sitten jollain tavalla psykedeelien vaikutuksen aiheuttaman mahdollisen luovuuden muovautuvuuden suhteen, niin onko siinä kyse niin kuin samasta ilmiöstä vai olisiko ne jotenkin nähtävissä, että kyseessä on jollain tavalla psykedeelien vaikutusten aiheuttamaa luovuutta? Niin, oliko ne kaksi vähän niin kuin luovuuden muotoa, semmoinen ajatusten vapaa leviäminen ja tavallaan uusien ajatusten semmoinen yltiöpäinen tuottaminen ja sitten tavallaan se ongelmanratkaisu, että pystyisi jotenkin ehkä käyttämään myös konkreettisesti niitä uusia tulleita ajatuksia jotenkin hyödyksi, niin mutuilleen sanoisin ehkä, että just psykedeelit ainakin niin kuin sitä ajatusten möyhintää ja semmoista niin kuin uusia asiayhteyksiä tosi paljon luo, ja varmasti saattaa ongelmanratkaisuunkin auttaa, mutta se on ehkä saattaa vaatia sit myös muuta työstöä ja semmoista pitkäjänteisempää keskittymistä ja tavallaan jotenkin palaamista niiden aiheiden äärelle, mikä sitten aika usein ehkä taide onkin semmoinen keino tavallaan myös jälkikäteen jäsentää sitä niin kuin myllerrystä. Jotain isompaa öljyvärimaalausta tehdessä, niin se voi olla vähän vaikea olla sitten se muutama kuukausi, mitä niin kuin siinä maalauksessa saattaa kestää, niin jatkuvasti psykedeelien vaikutusten alasena, että siinäkin mielessä niin sitten, että niin kuin, mihin se aikaan se luovuus sijoittuu sitten siitä käyttökokemuksesta, ja niin kuin miten siitä sitten voidaan sanoa, että se on ainoastaan sen niin kuin aineen farmakologian aiheuttamaa, niin siinä niin kuin, menee myös vähän kyseenalaiseksi, että yleensä se on niin kuin siitä kokemuksesta seuraavat viikot tai kuukaudetkin jopa, kun se niin kuin, taiteellinen tuotanto voi ottaa niin kuin erilaisia muotoja, että monia niin kuin, varmaan Alex Graynkin suhteen niin kuin, niin en usko, että ainakaan niin kuin, hän on niin teknisiä ja monimutkaisia töitä niin kuin, pystynyt maalaamaan jatkuvasti aineiden vaikutuksen alaisena. Joo, ihan suoraankin sanonut, että työn jälki on selkeästi heikompaa vaikutuksen alaisena. Yhdestä tutkimuksesta luin, mikä oli kerätty 50-60-luvulla, jolloin tämä tutkimusasetelma on tyypillisemmin nimenomaan tämän vaikutuksen alaisena. Ja mitä sitten vertaili näitä samojen taiteilijoiden maalauksia niin kuin ennen käyttöä ja sitten LSDn vaikutuksen alaisena tehtynä, sellaisia seikkoja, mitä siinä havaittu, oli mittasuhteiden muutokset, eli että jotkut asiat laajenee tai kutistuu huomattavan paljon. Erilaisten niin kuin rajojen sekä sen hahmon että eri niin kuin ääriviivojen ja taustan väliset niin kuin tämmöiset häviäminen, että ne niin kuin sekoittuu enemmän se tausta ja hahmo ja muut rajat. Erilaisen liikkeen lisääntyminen, värien intensiteetti, yksinkertaistaminen, symbolismi, abstraktius, pirstaleisuus, vääristyneisyys. Nämä oli sellaisia piirteitä, jotka nimenomaan havaittiin tähän niin kuin vaikutuksen alaisena olevaan taiteeseen oli yhteydessä, mutta mä luulen, että ehkä tämä vaikutuksen alaisena tyyppinen asetelma ei ehkä sanonko ainakaan niin kuin tutkimuksen näkökulmasta ehkä ole se
kiinnostavin, vaan se nimenomaan ehkä se, että mitä se voi aiheuttaa noin niin kuin, pidemmällä aikavälillä. Ja siis varsinkin kun ehkä tuommoista tutkimusta on vaikea nykypäivänä tehdä, mutta tavallaan nykyään sitten tiedetään paljon enemmän, että mikä siellä on tavallaan ne mekanismit, mitä psykedeelit tekee aivoissa, kun on ollut aivokuvantamissa ja tämmöisiä, niin tavallaan ehkä niiden avulla pystytään nytkin sitten vähän niin kuin selittämään, miksi tuolla on sitten tavallaan tehty tämmöisiä havaintoja sitten tämmöisissä niin kuin just varmaan jossain motoriikassa ja näköhavainto tämmöisissä niin kuin prosesseissa, mitä sitten niin kuin että siinä mielessä ne on ihan niin kuin arvokkaita tietysti, niin kuin, että on tehty tämmöisiäkin tutkimuksia aikoina, joita voi vähän niin kuin peilailla sitten niin kuin nykytiedon valossa. Joo, kyllähän nuo niin muutokset sitten tuossa niin taiteellisessa tuotannossa tai silleen, niin kuin, visuaalisessa tuottamisessa niin peilaa aika hyvin noita niin kuin aivotutkimuksia, minkä mainitsitkin justiinsa, että motoriikan kyvyn katoaminen ja sitten niin kuin, mikä oli LSD:llä näytetty muutamia vuosia sitten noissa aivokuvantamistutkimuksissa, niin sitten tuo niin kuin hippokampuksen ja aivokuoren yhteyden katkeaminen, eli niin kuin semmoinen aiempiin kokemuksiin ja muistoihin on vaikeampi peilata sitä nykyhetkistä kokemusta, mikä niin kuin luo semmoista ehkä jopa lapsenomaista niin kuin tilaa, että asiat näyttää uudemmilta ja merkityksellisemmiltä, niin sitten just noi niin kuin, muotojen muuttuminen ja värien lisääntyminen ja muut, niin selkeästi niin kuin kompaa noita aivokuvantamisessa nähtyjä muutoksia. Joo, ja mä muistan jotain anekdoottia kanssa varmaan tuommoista vanhemmista taidepsykedeelitutkimuksista, että monilla koehenkilöillä on ollut myös sitten vaikea keskittyä siihen annettuun tehtävään, että tavallaan, että jos on pitänyt piirtää joku juttu, niin se ei vaan niin kuin ole se, mikä siinä hetkessä kiinnostaisi. Ja sitten toisaalta myös se kykenemättömyys niin kuin kuvata sitä, mitä haluaisi kuvata, tai että jotenkin se on niin paljon yksityiskohtaisempi ja niin paljon moniulotteisempi se kokemus kuin mitä sä saat niillä omilla taidoilla tai sitten välineillä aikaan. Ja mä luulen, että tämä on kyllä monille taiteilijoille ihan sitten kokemuksen jälkeenkin semmoinen aika keskeinen ongelma, että miten se ääretön monimutkaisuus ja rikkaus jotenkin sitten pystyttäisiin ilmaisemaan. Mä voin kuvitella niitä poloisia tutkimukseen osallistuneita, jotka yrittää siinä niin kuin kokea elämää muuttavaa kokemusta ja niin kuin siinä on valkotakit ympärillä sillä, että piirrä. Ei varmaan jää ihan yhtä hyvä kokemus siitä. Joo, tästä oli useampia kuvauksia erilaisista kyselylomaketutkimuksista näistä vaikutuksen alaisena olemisesta. Jonkun kommentoikin, joku tutkittavista oli kommentoinut, että hän ei pystynyt vastaamaan näihin kyselylomakkeisiin, kun huoneen seinä avautuu ja sieltä avautuu universumi tai jotain muuta. Että tässä ei nyt pysty keskittyä tähän perhonsuustestilomakkeeseen ihan täysillä. Mennään hei tuohon, Okko mainitsi tuon merkityksen niin kuin yhtenä tekijänä, mainitsit siinä kirjassa muistaakseni kans siitä, että miten me mahdollisesti voitaisiin sanoa niistä jonkunnäköisistä niin kuin taustatekijöistä tai mekanismeista tai muista seikoista, jotka siellä niin kuin taustalla just mahdollisesti toimii tai tuottaa erilaisia niin kuin tapoja sitten niin kuin vaikuttaa siihen luovuuteen tai siihen luovaan prosessiin. Merkitys on niin kuin yksi kiinnostava mahdollinen tekijä, koska me tiedetään, että useisiin psykedeellisiin kokemuksiin liittyy sellainen niin kuin lisääntynyt merkityksellisyyden kokemus, mikä on myös mystisissä kokemuksissa, että jotenkin ne asiat tuntuu todemmilta tai totuudenmukaisemmilta tai oikeammilta jollain tavalla. Ja sitä on ehdotettu yhtenä tämmöisen niin kuin mahdollisena mekanismina siihen, että miksi psykedeelit voisi tuottaa tämmöisiä luovia tiloja tai niin kuin luovaa toimintaa. Mitä te sanoisitte niin kuin tästä tai jostain muista erilaisista mekanismeista? No myös sitten niin kuin tietynlainen inhibitioiden katoaminen tai koettujen normien tai odotusten rikkominen, mutta niin kuin se taas ei sitten niin kuin ole pelkästään psykedeeleihin sidonnaista, että niin kuin kyllähän moni muukin aine
poistaa inhibitioita, mutta sitten voiko sanoa, että nekään yhtään sen enempää tai vähempää lisäisi luovuutta sitten, että mitäs muuten inhibitiot on? Estoja, hyvä pointti, estoja, joko niin kuin, erilaista niin kuin koettua niin kuin yhteiskunnallista tai ulkoista painetta tai sisäistä painetta, että jotain asioita ei voi tehdä, ja niin kuin sitä rajojen rikkomisen estämistä, mikä aivot itsessään tekee, että esimerkiksi, että enhän mä voi piirtää näin tai eihän mä voi puhua näin ja muut tällaiset asiat on niitä inhibitioita sitten aivoissa. En tiedä, vastaako tämä tuohon kysymykseen, mietin niin mitä tekijöitä siinä pitää varmaan myös ottaa huomioon. No siis mikä on se aine, mikä on se farmakologia, mikä on se annos, millä tavalla sen käyttää, missä sen käyttää, mikä on se fyysinen ympäristö, millä intentiolla sen tekee, että lähdetäänkö hakemaan luovuutta vai onko se vasta muu motivaatio. Että siinä on tietysti monta tekijää, mitkä sitten on vaikuttamassa siihen. Ja yksi lista on vielä niin frekvenssi, kuinka usein käyttää jotain ainetta, niin ihan varmasti vaikutuksia noilla. Ja ehkä varmaan myös missä lain tai oikeudellisessa ympäristössä, että jos joutuu kuumottaa, että saattaa poliisit tulla paikalle, niin siitä ehkä ei pääse semmoiseen luovaan tilaan, kun sitten, jos sitä ei olisi sitä tavallaan siellä vaikuttamassa mahdollisesti. Yhtenä kiinnostavana, ehkä vähän yllätyksellisenä tällaisen niin kuin tekijänä, joka saattaisi lisätä luovuutta ja niin kuin taiteellisuutta, oli myös esitetty jonkunnäköistä samaistumista. Ei ainoastaan samaistumista ihmisiin, mutta myös esimerkiksi samaistumista esineisiin tai samaistumista johonkin niin kuin asioihin tai muuten tämmöinen niin kuin, miten sanoisi, niin kuin yhteyden kokemukset, jotka voisi tuottaa kanssa niin kuin jotain niin kuin uutta näkökulmaa ja sitten siihen taiteen tai muun luovan toiminnan niin kuin kehittämiseen. Sitten tietenkin psykologinen joustavuus tai joku muu tämän tyyppinen teema, mistä puhuttiin tuossa äsken, ne on varmaan joitain ehdokkaita. No ainakin tuommoinen samaistuminen tai yhteyden tunteminen tai yhteensulautuminen on ehkä aika semmoisia mun mielestä yleisiä niin kuin aiheita, mitä noissa psykedeeliteoksissa on, että joko jotenkin johonkin luonnon niin kuin metsään tai puihin tai johonkin tavallaan tämmöiseen ikään kuin sulautuminen tai sitten ihan johonkin niin kuin vielä perustavammanlaatuisiin maailmankaikkeuden rakenteisiin jotenkin niiden osaksi tulemista. Ja tuommoista niin kuin ainakin olen nähnyt paljon psykedeelisiksi tulkittavissa taideteoksissa. Ja varmasti liittyy siis siihen, että ton tyyppisiä kokemuksia psykedeelit myöskin voi aiheuttaa etenkin sit isommilla annoksilla. Kyllä, että niin kuin vaan visuaalista kuvaamista ego-kuolema-konseptista, että niin kuin sekä, että tuleeko se niin kuin taiteen tyyli tai se niin kuin arkkityyppi, minkä mainitsit, niin tuleeko se itsessään siitä aineesta vai niin kuin onko se sitten vaan sitä, niin kuin se henkilö peilaamassa sitä niin kuin kokemusta, joka on ollut siinä aikana. Esimerkiksi itse asiassa muistaakseni, oliko nuo Janne Erkkilän teoksia, niin tuossa isossa, missä on roiske- ja valovaikutelmaa, niin muistaakseni ton taustalla siinä tarinassa oli vähän niin kuin joku tällainen ego-kuolema juttu, niin siinä on yksi esimerkki siitä. No toinen näkökulma, mikä tutkijan näkökulmasta tuli mieleen, oli se, että minkä takia me ollaan keskustelemassa nyt nimenomaan psykedeeleistä ja luovuudesta, että entä muut psykoaktiiviset aineet, että ihan niin kuin alkoholi, tupakka, kofeiini, SSRI-lääkitys, oopium tai jotain muuta. Että missä määrin vähän niin kuin siitä näkökulmasta, että jos täytyisi tehdä sellainen tutkimusasetelma, että mikä on psykedeelien vaikutukset luovuuteen, niin mitä me laittaisiin siihen verrokkiryhmäksi, että mikä olisi semmoinen niin kuin mahdollisimman lähellä oleva tekijä, että onko niin kuin missä määrin psykedeelien vaikutukset luovuuteen on mahdollisesti niin kuin jotain semmoista, mikä on niin kuin psykedeeleille omalaatuista, ja missä määrin niin kuin samantyyppiset
tekijät olisi mahdollisesti muissa psykoaktiivisissa aineissa. Esimerkiksi opiumhan oli hyvin suosittu niin kuin 1900-luvun alun puolella runoilijoiden piirissä ja muuten. Ja ajateltiin, että sieltä nousi kaiken näköisiä ajatuksia. Ja Sherlock Holmeshan ratkaisi kaiketi suurimman osan erilaisista mysteereistä niin opiumin vaikutuksen alaisena, mitä nyt ei nykyään kauheasti korosteta Sherlock Holmesin kohdalla, mutta se kävi ilmi heti ensimmäisen tarinan ja ensimmäiseltä sivuilta, että tämä on se metodi. Siis vastatakseen siihen ekaan kysymykseen, että miksi ollaan keskustelemassa täällä tuosta aiheesta, niin varmaan sen takia, että se kirja julkaistiin sillä nimellä, mutta sitten, että niinku sitten niinku on aineita, jotka niinku vetää asiaa vähän vaikeammaksi tai määrittelyä, että niinku mikä on psykedeeli. Monissa teoksissa tulee ainakin heti ilmi ja sitten varmasti monella niin kuin henkilöllä täällä niin kuin ensimmäiset kokemukset on psykedeeleistä tai ensimmäisen käsitys on, että ne on näitä klassisia serotonergisia psykedeelejä, taikasienet, LSD, tämän tyyppiset asiat. Mutta sitten niin kuin moni varmasti myös mieltäisi tuon salvian psykedeelliseksi aineeksi, mutta se vaikuttaa... Ei siis se mauste vaan. Niin, salvinoriini A:ta sisältävä salviakasvi kuvataan maailman voimakkaimmaksi psykoaktiiviseksi aineeksi monesti myös, mutta se ei vaikuta ollenkaan serotonergiseen järjestelmään, samoin kuin taikasienet tai LSD tai muut, vaan opioidireseptorien kautta. Mutta silti niin kuin syntyvä kokemus on hyvin lähelle, niin kuin mitä monet kuvaa psykedeellistä kokemusta. Tai sitten jotkut dissosiatiiviset anesteetit, niin kuin ketamiini, niin kyllähän siinäkin on semmoisia niin kuin psykedeellisiä piirteitä. Ja varmasti montaa taidetta täällä on sekin niin kuin vaikuttanut, että sitten niin kuin nuo psykedeelin määritelmän rajat menee aika monimutkaiseksi, eikä niitä ehkä kannattaisikaan lokeroida liikaa. Että ehkä semmoinen niin tajusteet ja luovuus, mihin voi sitten niin laittaa montakin eri tajuntaan vaikuttavaa ainetta. Ja en tiedä, just niin tämmöistä, että taiteilijathan aika usein, monella on varmaan kokemuksia aika useasta taiteesta, mutta on varmaan ehkä osa semmoista niin rajoja rikkovaa porukkaa sitten niin iät ajat ollut, että ehkä sitten niin joko he muuten hakeutuvat näitä tämmöistenkin rajojen rikkomiseen, tai sitten onko se sitten niin osa sitä taiteellista prosessia myöskin, mutta niin kuin alkoholikin on kuitenkin taiteilijapiirissä aika yleinen myöskin aine. Se, että onko se niin kuin luovaa edistävää vai sitä ehkä jopa haittavaa, niin on ehkä eri kysymys. Joo, varmasti justi tämä on nyt päätetty täksi aiheeksi, mutta voisi olla mikä tahansa muukin, mutta sinänsä ihan hyvä, että on rajattu johonkin tiettyyn, mutta ehkä jos niin kuin jotain vertaisi, koska tosiaan niin kuin varmaan ainakin se myytti on siitä, että taiteilijat eläisi huuruista taiteilijaelämää niin kuin kaikenlaisten aineiden vaikutuksen alaisena. Uskon kyllä, että se on ainakin nykytaiteessa enemmän myytti kuin totuus, mutta ehkä jos silleen vaikka alkoholin alaisena tuotettuun taiteeseen lähtisi vertaamaan, niin ehkä alkoholi vähän niin kuin vapauttaa semmoista niin kuin holtitonta ja roiskivaa, vaikka tulee mieleen Jackson Pollock, joka teki semmoisia paljon harkitsemattomamman näköisiä roiskemaalauksia kuin mitä täällä näkee. Tässä on ehkä sitten semmoista niin kuin just hitautta ja tarkkuutta, keskittymistä, ehkä sellaista käsitteellistä ja vähän niin kuin mystisiä teemoja, jotenkin semmoista niin kuin intellektuaalistakin tietyllä tapaa, että on niin kuin paljon viittauksia ja paljon tämmöistä. Ja sitten taas joku alkoholi voisi olla enemmän semmoista niin kuin vahva tunne edellä fiilispohjalta tehtyä taidetta. Joo, toi oli itse asiassa nimenomaan se, mitä mä ajattelin, että jos se olisi enemmän se vaikutus esimerkiksi niin kuin sitä, että psykedeelit tuottaa lähinnä vaikkapa inspiraatiota tai jonkunnäköistä semmoista, että nyt lähtee jotenkin ajatukset liikkeelle, niin silloinhan me voitaisiin olettaa, että sillä ei välttämättä olisi psykedeeleillä sinänsä niin kuin mitään omalaatusta verrattuna moniin muihin aineisiin, mutta mitä ilmeisemmin, niin jos tosiaan olisi tuossa seuraavassa salissa olisi alkoholi ja luovuus ja sitten olisi tupakka ja luovuus ja sitten olisi joku muu ja luovuus, niin kofeiini ja luovuus, näyttely, niin miten me odotettaisiin, että siellä olisi eroavaisuuksia?
Viimeisessä noista saleista olisi ainakin tosi niin kuin, tehokkaasti luotuja teoksia. Niin, no mulle tuli sitten, sä mainitsit siinä alussa vaikka ne SSRI-lääkkeet, joissa en tunne kovin tarkkaan mitenkään niiden vaikutusmekanismeja, mutta kuitenkin ehkä jotenkin karkeasti olen käsittänyt, että tunneskaalan niin kuin äärilaidat vähän niin kuin ehkä häipyy tai leikkautuu niin kuin jotenkin sieltä, niin sitten ehkä taas psykedeeli, se on niin kuin semmoinen äärikokemus aika monelle, niin sitten olisiko siellä sitten sellaista niin kuin arkisempaa elämää ja sellaista, niin kuin, että tässä tätä nyt elellään ja elämä on tällaista ja ihan jees. Ehkä tämä on just tavallaan se hämähäkkitutkimus, että tavallaan voitaisiin tehdä sitten niin kuin ihmiskokeena tämä, että annetaan samalle taiteelle eri ainetta ja katsotaan, mitä sieltä tulee. Joo, noin niin kuin eettiseltä lautakunnalta lupien saamiset on edelleenkin vähän vaikea noihin niin kuin, ton tyyppisiin tutkimuksiin, mutta mitä niin kuin, on tullut vastaan, kaikki tutkimukset on toki hyvin pieniä niin kuin, kooltaan ja niin kuin, tosi niin kuin, tarkkaan filtteröity periaatteessa se, että keitä sinne osallistuu, että ne on yleensä opiskelijoita johonkin aiheeseen liittyvällä alalla ja siellä on kyllä niin kuin näkynyt aika paljon se, että se odotus sitä kokemusta kohtaan vaikuttaa tosi paljon siihen, niin kuin, miten luovaa taidetta sieltä tulee ulos sitten. Että niin kuin se, että meillä on taustana tässä niin kuin psykedeelikentällä se 60-luvun vapaus ja luovuus ja muut vaikuttaa todennäköisesti siihen, että niin kuin minkälaista taidetta ja niin kuin tälläkin hetkellä tulee ulos sitten noihin psykedeeleihin liittyen, että yhdessä kokeesta, minkä löysin, oli, että placebo-kannabista saaneet koki olevansa luovia ja toiminnoissa luovuustesteissä paremmin luovina kuin sitten oikeata kannabista kokeessa saaneet, että siinä niin kuin se odotus placebo on kaikissa prosesseissa tosi tärkeä ja iso osa. Ja ehkä sen vielä voisin sanoa, että luulisin, että myös sitten muut tekijät kuin se niin kuin käytetty aine saattaa olla merkittävämpiä kuin sitten, että onko vaikka koulutettu taiteilija, onko itse oppinut taiteilija, missä kulttuurissa on elänyt ja kaikki tämän tyyppiset tekijät voi näytellä isompaakin roolia sitten kuin, että onko mitä päihteitä käyttänyt. Ja yhtenä varmaan tämmöisen niin kuin suhteellisen omalaatuisena mekanismina on varmaan tämä tällainen, en tiedä mikä se suomeksi olisi, se divergentti, tämä niin kuin hajoava tai leviävä ajattelutyyli, jota ajatellaan, niin kuin, eikä tyypillisemmin mainitaan aina, että se on siitä, niin kuin ihmiset yhdistää helposti sen nimenomaan tähän niin kuin luovaan toimintaan, että tuottaa erilaisia ajatuksia paljon ja sujuvasti ja jouhevasti. Ja puhutaan tällaista semanttisesta aktivaatiosta, että tulee joku ajatus mieleen ja sitten siitä niin kuin herkemmin psykedeelien vaikutuksen alaisena, niin herkemmin aktivoituu muut ajatukset ja luovuudessa tiedetään, että tyypillisesti ne niin kuin ensimmäiset ajatukset on niin kuin, ne on niitä perusajatuksia, ja sitten sitä täytyy vähän möyhentää ja sitten lähteekin, niin kuin, että no entä tällä tavalla ja tällä tavalla. Ja sitten esimerkiksi se, että miten ihmiset integroi erilaisia niin kuin virheajatuksia myös sitten psykedeelien vaikutuksen alaisena niin kuin ottaa tavallaan ne vakavasti, eli lähtee seuraamaan, että saattaa ajatella jonkun sanan vaikka väärin, että tulee sellainen niin kuin väärä ajatus, vähän niin kuin kirjoitusvirhe mielessä, ja sitten siitä mikä me normaalisti niin kuin ihmiset ehkä vaan ohittaa sen, ja olipa se nyt hassu freudilainen lipsahdus tai joku vastaava, niin psykedeelien vaikutuksen alaisena ihmiset lähtee enemmän seuraamaan niitä, että mikä tämä nyt oikein oli, ja ottaa sen tavallaan niin kuin, vakavammin. Mutta sitten Okko mainitsikin jo tämän toisen luovuuden puolen, niin tämän niin kuin konvergentti luovuus. Eli silloin puhutaankin siitä, että ei varsinaisesti siitä tuotetaan vaan niin kuin uusia ajatuksia, vaan siitä, että koitetaan löytääkin joku niin kuin ratkaisu, että päädytään niin kuin yhteen, kavennetaan jotenkin, että se on niin kuin enemmän sitä ongelman ratkaisua. Luuletteko te, että se näkyy mahdollisesti niin kuin tässä taidenäyttelyssä, näissä niin kuin teoksissa jollain tapaa tai ylipäätään niin kuin taiteessa, vai mennäänkö silloin mahdollisesti niin kuin johonkin toisten alojen luovuuden piiriin? Mä vasta
tulee noista sanoista mieleen. Me oli, siis asuin pitkään Amsterdamissa ja olin paikallisen psykedeliyhteisön jäsen, ja meillä oli itse asiassa tämmöinen mikroannostelu-tapahtuma, jossa me oltiin punnittu valmiiksi laillisia tryffeleitä, semmoisia vähän niin kuin erinäköisiä mikroannoksiin, ja sitten tapahtumaan osallistuvat pystyi sitten nauttimaan niitä, plus sitten siellä oli Leidenin yliopiston kognitiivisen psykologian opiskelijoita tekemässä just näitä divergentti- ja konvergentti- tai testejä, josta sitten ihan tuli yksi ensimmäisiä mikroannostelu julkaisuja, ja siellä ne ilmeisesti, en muista kumpaa se nyt vaikutti näyttävän jotenkin niin kuin lisäävän näistä luovan ajattelun malleista, mutta siinä oli paljon toki metodologisia haasteita, että siellä ei ole mitään verrokkiryhmää ja siinä oli kaiken näköistä tämmöistä, mutta oli ihan siinä mielenkiintoista, että tuommoisen niin pystyy toteuttamaan tuommoisessa vähän niin kuin tämmöisessä tapahtumassa tyyliin, että tietysti vähän kuvaa myös sitä niin kuin eri kulttuurista ympäristöä, missä tämmöisiä tutkimuksia voidaan tehdä, mutta se, että ne pystyy niin kuin tämmöisillä mikroannoksellakin jotain löytämään, vaikka siinä oli paljon niin kuin metodologisia haasteita, niin voisi kuvitella ainakin, että sitten isommillakin annoksilla olisi sitten näihin jotain vaikutusta. Kyllä se niin kuin noissa niin kuin tutkimuksissa justiinsa yleensä on se niin kuin just divergentti ajattelun näytetty olevan vahvemmin esillä psykedeelien kohdalla, mutta mikroannoksista en kyllä tiedä, että minkälainen vaikutus niillä on ollut. Joo, placebo-ryhmähän tuohon niin pitäisi saada, mutta se olikin se yksi kysymys, mikä esitettiin aikaisemmin, että mikä olisi sitten tämä niin kuin verrokkiryhmälle annosteltava aine, niin sehän on massiivinen haaste tieteelle tällä hetkellä, että justiinsa noissa masennuslääketutkimuksissa ketamiinilla ja psilosybiinillä ja LSDllä, niin sehän on hurjan iso ongelma, että koska kaikki tietää, että ne on saanut jotain tällaista ainetta, niin se lisää niitä odotuksia ja sitä kautta sitä masennuslääkevastetta sitten. Niin miten tuossa luovuustutkimuksessakaan sitten kokeilla, että antaa ihmisille ei luovaa ainetta, jonkinnäköistä, niin mikä saisi tuntemaan, että niin on psykedeellinen kokemus, mutta ei olisi kuitenkaan psykedeellinen kokemus. Tosi paljon sokeria. Sokerihumala, yksi vaihtoehto. Joo, sitten ehkä tuosta ongelmanratkaisusta tuli vielä mieleen se, että kyllä se niin kuin taideteoksen tekeminenhän on tosi paljon niin kuin ongelmien ratkaisemista, että se varmasti on se iso ongelma, että miten sä pystyt välittämään sen sun idean sitten sun käyttämien tekniikoiden kautta muille. Ja siihen en ole ihan varma just, että auttaako siihen psykedeelit vai joku muu, että varmaan ainakin se niinku harjoittelu ja sit ammattitaiteilijat kuitenkin niinku vuosikymmeniä periaatteessa käyttää aikaansa siihen tavallaan teknisten kykyjen kehittämiseen, ja sitten ehkä kyllä mä sanoisin, että se myös auttaa sitten siihenkin, tai tavallaan saamaan sitä villien ideoiden tulvaa jollain tavalla semmoiseen jäsennettyyn muotoon, ja täälläkin monessa näkyy, että kyllä semmoiset sitten ihan kuvataiteen perus niin kuin teoriat tai tämmöiset sommittelut, värit, tavallaan, että jos niitä tavallaan jollain tavalla tietää, että miten niitä kannattaa yhdistellä, niin kyllä se ideakin sieltä yleensä sitten välittyy paremmin. Joo. Me hetken päästä avataan keskustelu myös yleisön kanssa, eli voitte alkaa valmistautumaan jo myös mahdollisilla kysymyksillä, kommenteilla ja ajatuksilla. Mutta vähän jumitan vielä tuossa konvergenttiajattelussa, eli vähän jos haluaa konkretisoida sitä, että mistä siinä esimerkiksi niin kuin psykologisen testien näkökulmasta on kyse, monta kertaa sitä testaa vaikka sillä tavalla, että on niin kuin 3 rivillä erilaisia asioita, näin, ja sitten täytyy löytää niistä asioista jo vaikka joku yhdistävä tekijä, että täytyy niin kuin jotenkin sitä niin kuin informaation määrää täytyy jotenkin yhtenäistää tai löytää siitä joku semmoinen niin kuin punainen lanka, eikä vaan niin kuin tuottaa erilaisia ajatuksia sinne tai tänne. Niin tosiaan ongelmanratkaisu tulee, tämän tyyppinen ongelmanratkaisu varmasti tulee visuaalisessa taiteessa, muissa taiteissa omalla tavalla esiin, mutta silloin varmaan myös siirrytään usein tämän tyyppisissä kysymyksissä sitten muille
niin kuin luovuuden aloilla, vaikka sanotaan teknisillä aloilla tai arkkitehtuuri tai joku suunnittelutyö tai jotain muuta. Mitä te luulette niin kuin luovuuden ja psykedeelien välisistä yhteyksistä, miten tuumaatte niin kuin, tämän tyyppisillä aloilla? Puhutaanko me samasta luovuudesta, samasta jotenkin ilmiöstä, samoista mahdollisista niin kuin hyödyistä tai haitoista, vai onko sen tyyppinen ongelmanratkaisu niin kuin taito tai tilanteet, olipa ne sitten jotain suunnittelua, koodaamista, mitä ikinä, niin onko ne samaa luovuutta vai onko ne hyvin erityyppisiä ilmiöitä? No, tuli vaan meille yksi näistä just 60-70-luvun kokeista, missä annettiin James Fadiman, joka oli nykyään ehkä tunnetaan enemmän tämmöisen mikroannistelun isähahmona, niin oli mukana silloin aikoinaan tekemässä, että annettiin just insinööreille ja tämmöisille, joilla oli joku tietty työhön liittyvä ongelma, niin muistaakseni heille annettiin meskaliinia. Ja ilmeisesti saivat ihan hyvin tulokset, sieltä tuli paljon uusia ideoita sitten, miten ratkaista näitä ongelmia. Ja myös Fadiman usein kertoo, että se oli just niitä psykedeelitutkimuksen viimeisiä aikoja, että ne oli saanut liittovaltiolta kirjeen, missä sanottiin, että okei, tämä pitää lopettaa tämä teidän tutkimus. Niin oli vissiin just joku sessio käynnissä, ja sitten se vaan niin laittoi, että okei, me saadaan tämä huomenna tämä kirja, että pistetään tämä sessio siellä pakettiin. Mutta minun mielestä se tulokset, toki siellä on varmaan ollut oma aikansa metodologisia haasteita, mutta ne oli mielestäni ihan hyviä, ja siis tuommoista niin nykytutkimusta tietysti hyvin paljon keskittyy erinäköisten mielten sairauksien, masennuksen, addiktioiden hoitoon, mutta sitten tavallaan niin tämmöisten niin sanottujen terveiden ihmisten tavallaan niin kuin hyötytutkimusta olisi kyllä ihan kiva nähdä, että sitäkin lisääntyisi, että tavallaan, että se tavallaan niiden tuoma uusien ajatusten ja uusien näkökulmien, niin olisi varmaan ihan hyödyksi myös ihmisille, jotka ei välttämättä ole sitten niin sanotusti sairaita. Jälleen päästään lupa-asiaan, että niin helpommin tulee luvat vaan, kun on tietty potilas- tai kohderyhmä. Mutta joo, siihen kysymykseen siitä, että onko se rajoittunut kuvataiteeseen, niin tuskinpa Grateful Dead esimerkiksi ei ollut varmaan musiikkiryhmänä niin hirveän tunnettu selväpäisyydestään ja sille, että psykedeelit on ollut läsnä niin monensorttisessa musiikissa kyllä ja kaikissa muissakin luovissa aloissa. Joo, itselle tulee nyt lähinnä mieleen tuommoiset niin Piilaakso, startup-pöhisijät tavallaan tämmöisestä, mistä on ehkä nykypäivänä ollut ja tietenkin Steve Jobs ja muut on niin kuin puhuneet, että psykedeelikokemukset on inspiroineet johonkin tämmöiseen, mutta sitten toisaalta niin kuin taas miettiä, että onko ne sellaisia tärkeitä ongelmia, mihin sitten niin kuin löydetään ratkaisua tai että onko se sellaiseen niin kuin kulutuskulttuurin ja muun ylläpitoon ja uusien laitteiden keksiminen sitten se, niin kuin, mitä tässä vaiheessa maailma tarvitsee. Mulle tuli mieleen tällaisista muista mahdollisista niin kuin taidealoista, jota olisi kiinnostava nähdä, millä tavalla psykedeelit vaikuttaisi niihin, muun muassa vaikka keramiikka tai jonkunnäköiset kangastyöt tai pudonta tai joku sellainen, että ne saattaa olla sellaisia, että niillä aloilla välttämättä tämä ei ole ihan niin ollut yleistä. On tuolla vissiin yksi Heddaretun tämmöinen kangas. Niin oli, totta joo. Ja siitä tuli muuten myös mieleen, nyt en muista taiteilijan nimeä, oli näyttely, taiteilijalla oli paha migreeni, joka teki noita tuommoisia mattoja, ryijyjä tähän niin kuin, jotka oli niin kuin hyvin psykedeelis niin kuin luontoisia, vaikka taustalla oli tosiaan migreeni. Toinen migreeni innoittama Hildegard Bingeniläinen, Euroopan ensimmäinen naistieteilijä ja taiteilija isommalla skaalalla. Niin hänellähän oletettiin olevan migreeni, mutta piirsi massiivisia mandaloita joskus keskiaikoina. Ja samoin sitten tuommoiset taidekäsityöt on alkuperäiskansojen niin kuin kulttuureissa varmaan ehkä enemmän sitten se, tai niitä tekniikoita kuin joku maalaustaide, mutta sitten niitä ei ole ehkä nostettu tämmöiseen länsimaisen taidehistorian kaadoniin samalla tavalla. Ja niin kuin tiedetään myös, että monen alkuperäiskansan kulttuureissa eri psykoaktiiviset
rituaalit ja tämmöiset on kuitenkin olennainen osa ja varmasti niin kuin eri tuommoista vaikka kudonta ja muut hitaat menetelmät voi niin kuin ollakin tosi semmoisia tapoja, mistä ehkä pitäisikin sitten täällä länsimaissakin niin kuin oppia vähän enemmän. Miten te luulette, että muun muassa tämä taidenäyttely ja yleisesti ottaen tämä teema, psykedeelit, luovuus, taide, miten te luulette, että se niin kuin vaikuttaa mahdollisesti tai voi vaikuttaa laajemmin siihen, että millä tavalla psykedeelit ymmärretään yhteiskunnassa? No tämä siis varmaan tämmöinen näyttelijäkirja puhuttelee myös omalla tavallaan niin kuin eri yleisöä kuin pelkästään jotkut tieteelliset tutkimukset, että tavallaan tuo sitä sitten niin kuin aihetta ehkä muillekin ihmisille käsiteltäväksi ja keskusteltavaksi. Ja siis iso kiitos niin kuraattoreille kuin itse taiteilijoille, jotka on niin kuin rohkennut tämmöistä tekemään, koska ei tämä nyt ihan valitettavasti itsestään selvää, että tämmöistä niin kuin voidaan tai näin vapaasti päästään tekemään ja keskustelemaan. Että tulee meille tässä samassa tilassa 2017 järjestettiin Helsinki Hemp and Herb hamppumessut, niin se oli myös siinä ajassa sellainen jotenkin, että niin kuin tässä sitä nyt ollaan tekemässä ja puhumassa. Ja samassa tilassa nyt ollaan 2024 puhumassa psykedeelistä ja luovuista. Kyllä niin ollaan eteenpäin sinänsä kanssa menty. Kyllä minusta tuntuu, että tämä auttaa myös niin kuin keskustelemaan aiheesta niin kuin myös eri näkökulmista kuin pelkästään, että onko näistä nyt sitten tehoa joidenkin niin kuin mielenterveyden häiriöiden hoidossa. Terveydeksi. Ja siis mun mielestä on hyvä, että tuossa kirjassakin oli niin kuin, vähän erilaisista näkökulmista ja niin kuin hyödyistä ja haitoista keskustelua, mitä on tieteenkentällä huomannut monta viime vuotta on aika kova hype ollut päällä noita niin kuin, psykedeelejä kohtaan ja siinä on sitten iso ongelma, että jos tulokset ei osoittaudukaan niin hyviksi kuin nyt niin kuin alkuhype osoitti, niin sitten tuleeko samanlainen vastapakki sitten kuin 60-luvulla esimerkiksi noista niin kuin tutkimuksista, että niin kuin pitäisi jonkinnäköinen maltti pitää kuitenkin siinä odotuksessa noita niin kuin aineita kohtaan, että meillä ei ole mitään magic bullettia, joka tekee ihmisestä luovan tai parantaa masennuksen tai minkä tahansa muun asian, että niin kuin se pitää nähdä vain yhtenä työkaluna, ainakin omaan mieleeni psykedeelit työkaluna oppia itsestä ja maailmasta. Joo, mun mielestä myös tervetullut tämmöinen niin kuin keskustelu monipuolista ja sitten niin kuin aiheen esillä olon kannalta, tai niin kuin kyllä jotkut on just sanonut, että tämmöistäkin on, että ei olisi uskonut, ja sitten toisaalta, että niin kuin, tavallaan tosi semmoinen niin kuin itsestä tuntuu semmoiselta kotoisalta ja arkiselta tämmöinen ympäristö, että eikä olekaan pelottavalta tai jotenkin semmoiselta, että sitten mun mielestä on ihan kutsuva tila ja varmaan helppo poiketa tänne, niin ehkä se jollain tavalla sitten jotenkin jotain pelkoja tai negatiivisia ennakkoluuloja saattaa sitten toivottavasti purkaa. Ja vielä ennen kuin mennään yleisökysymyksiä keskusteluun, niin onko jotain varauksia tai sen tyyppisiä huomioita, mitä meiltä on jäänyt tässä käsittelemättä, että näihin psykedeeleihin ja luovuuteen liittyen? No siis ilmeisesti hyvä, että tässä kirjassa tuodaan sitten myös näistä riskeistä ja siis tavallaan niin kuin ehkä tämä yksi, mikä nyt tulee mieleen, että psykedeillä pystytään edistämään neuroplastisiteettia, että tavallaan niin kuin aivojen muovautuu, mutta sekin varmaan voi muovata liikaa, että niin kuin ei kaikki sellainen niin kuin se, että niin kuin jotain ideoiden tulvaa, niin ei se välttämättä ole aina joka tapauksessa niin kuin hyvä asia, että sitä, jos se tulva on liikaa, niin sitten niin kuin sitä on ehkä vaikea padotakin, että saattaa tietysti katalysoida aikamoisiakin sitten prosesseja käyntiin, että kyllä tietysti pitää olla semmoinen niin kuin, varovainen kunnioitus niitä kohtaan. Joo, mä en lähde tuohon plastisuusasian saarnaamiseen, niin sitä niin tarpeeksi yliopiston puolella, niin mä jätän sen väliin, mutta samaa mieltä kuitenkin. Ehkä sitten tulee vielä mieleen joku sellainen, että jos ajattelee, että se
luovuuden tai psykedeelit pystyy vaikkapa jotenkin, tai niiden kautta pystyy hahmottamaan jotain kulttuurisia ja sosiaalisia normeja ja ikään kuin kokeet vapautuu jostain tällaisista, niin sitten toisaalta myös semmoinen kriittinen suhtautuminen omiin oivalluksiin, että kuinka vapaaksi sä sit oikeasti pääset käydä, minkälaisia jotain niin kuin uusia kulttuurisia toimintamalleja ja tämmöisiä tulee sitten siihen niin kuin tilalle ja että pitää kyllä kriittisesti suhtautua myös siihen omaan fiilikseen siitä, että mä oon nyt niin kuin tajunnut nämä jutut ja jotenkin. Tai että varmasti niin kuin tällaisia vaikka rasistisia tai seksistisiä tai muita rakenteita meihin kaikki on iskostunut ja sitten jos vapautuu jostain toisesta, niin vaatii kuitenkin tosi paljon työtä ja semmoista aktiivista toimintaa, että oikeasti sitten pystyy asioita muuttamaan. Ja se olikin itse asiassa yhden tällaisen suht viimeaikaisen kirjallisuuskatsauksen johtopäätös psykedeleistä ja luovuudesta oli se, että ne nyt ei niin kuin automaattisesti keskimäärin lisää luovuutta. Että kyllä, jonkun verran kyllä niin kuin just uusien ajatusten kehittämistä ja muuta, mutta sellainen oletus, että psykedelit aina kaikilla jollain tavalla automaattisesti lisäisi luovuutta, niin sitä tuskin on. Sitä ei kannata suoranaisesti odottaa, sanotaan näin. Hienoa. Siirrytään yleisökeskusteluun, kysymyksiin. Eli täältä tosiaan, mä roudan mikrofoni, jos tämä toimii, kuuluuko tämä sinne? Ennen kuin mä annan mikrofonin eteenpäin, niin ihan pari yhteenvetävää ajatusta. Eli ensinnäkin niin kuin musta yksi semmoinen oleellinen pointti, joka tässä keskustelun aikana tähän mennessä niin kuin musta on jotenkin alleviivautunut, niin sama kuin näissä psykedelien terapeuttisissa vaikutuksissa, että kannattaa katsoa sitä akuuttia vaikutusta pidemmille aikajänteille. Että se on se kiinnostava juttu, missä syntyy potentiaalisesti jotain niin kuin pitkävaikutteisesti hyödyllistä tai arvokasta tai muuta. Ja toi, mitä puhuttiin niin kuin siitä, että miten niin kuin psykedelit kytkeytyy tavallaan niin kuin laajemmin muiden tajusteiden vaikutuksiin ja sitten toisaalta myös psykedelien katalysoivat mystiset kokemukset, niin siinä mun mielestä kiinnostavaa on just tavallaan se, että ehkä on helpompi niin kuin nähdä se ero tavallaan vaan niin kuin ilman mitään kummallista kokemusta syntyneestä taiteesta vertautuen sitten johonkin tällaisiin mystisiin kokemuksiin tai transcendentaalisiin kokemuksiin, oli ne sitten psykedeleillä tai muuten syntyneitä. Mutta tämä myös sitoo kiinnostavasti sen. Mä unohdin tuossa alkuspiikissä mainita sen, että tämähän on Psykedeelitutkimusyhdistys ry:n kanssa yhdessä toteutettu paneelikeskustelu, ja Psykedeelitutkimusyhdistyksen viimeisessä webinaarissa oli puhumassa Jules Evans, joka puhuu laajasti psykedeelien riskeistä. Ja hän pitää semmoista Ecstatic Integration-nimistä blogia, ja yksi hänen teeseistään, jonka hän esitti siellä webinaarissa, josta hän on myös puhunut niin kuin laajemmin just siellä blogissa, on se, että hän katsoo, että meidän kulttuuri vaivaa tietyllä tavalla semmoinen niin kuin lapsellinen suhtautuminen niin kuin, tai tietämättömyys suhteessa ekstaattisiin kokemuksiin. Eli tavallaan toisaalta, että sitten kun niitä ekstaattisia kokemuksia on, niin ne nostetaan ehkä usein sellaiselle jalustalle, että ne ylikorostuu suhteessa siihen, mikä niiden merkitys on arkeen. Ja sitten toisaalta toinen ääripää on se, että ajatellaan, että niillä ei ole mitään merkitystä meidän niin kuin, yhteiskunnassa. Tai että jotenkin kukoistava sivilisaatio ei tarvitsisi mihinkään ekstaattisia kokemuksia, joka on niin kuin ihan älytön ajatus. Mutta hän peräänkuulutti sitä, että meillä voisi olla enemmän niin kuin semmoinen utelias, avoin, ei överiksi menevä, mutta ei myöskään sivuuttava suhtautuminen kaikenlaisiin tällaisiin niin kuin arkitajunnan tilasta poikkeaviin kokemuksiin. Ehkä lyhyet kommentit tästä, ja sitten mä vien mikrofonin tuonne mihinkäs sinne. Joo. Mulle tulee tuon tyyppisissä kysymyksissä aina mieleen toi Jack Kornfieldin kirja meditaatiosta, sen otsikko After the Ecstasy, the Laundry. Eli se, että millä tavalla ylipäätään, niin kuin, että oli niistä psykedeelliset kokemukset tai oli ne meditaation kautta saavutetut kokemukset tai muuten niin kuin erityyppiset muuntuneet tajunnan tilat tai ymmärryksen tilat tai muut, että millä tavalla ne jotenkin saadaan integroitua siihen tosiaan arkipäivään tai että niitä
ei lähdetä itse tarkoituksellisesti jahtaamaan, vaan että ne pystyttäisiin näkemään osana just arkipäivää ja normaalia toimintaa ja ennen kaikkea ihmissuhteita, että muiden ihmisten kanssa toimimisessa jotenkin. Että se on se suuri kysymys. Tuosta nyt ehkä tuli mieleen, että tavallaan tämä meikin käynnissä oleva kliininen tutkimus, että tavallaan siellä on se psykedelikokemus, mitä me siinä mielessä niin tuotetaan, mutta että niin tärkeämpää on just se, että niin mitä se sitten niin tekee sille henkilölle niin jälkeenpäin, että tässä tapauksessa saako sen alkoholin käytön vähenemään vai eikö saa. Että tavallaan se kokemus on just nimenomaan ehkä semmoinen se katalyytti, jolla sitten niin toivottavasti saadaan joku vaikutus sitten niin sille pidemmälle aikavälille, ei siinä tavallaan siinä hetkessä, mutta että tavallaan se, niin kuin, että se on ehkä just mitä Henrikin tavallaan vähän toi tuossa esiin, että tavallaan se on tärkeämpää, että tavallaan se pidemmän aikavälin vaikutus sitten missä. Joo, no me tutkitaan just tätä samaa asiaa neurobiologisesti tai neurofysiologisesti ilokaasuannostelun jälkeen saadulla aivojen aktiivisuuden ja metabolian muutoksella. Eli niin kuin mikä tapahtuu myös ketamiiniannostelun jälkeen, kun on tarpeeksi voimakas. Sen jälkeen, kun kaasuanno esimerkiksi lopettaa, ilokaasu poistuu saman tien elimistöstä, mutta sen jälkeen alkaa minuuttien kuluessa erilainen aivosähkökäyrä aktiivisuus ja aivojen toiminnallinen muutos. Ja siinä aikana käynnistyy myös tämä aivojen muovautuvuussignalointi, eli vaikka ilokaasua tai sitten ketamiiniannostelun aikana, niin on ollut tosi paljon vaikeuksia nähdä, että niin kuin aivojen muovautuvuus käynnistyy yhtään mihinkään, että se on niin kuin varmaan sama kuin jossain liikunnassa, että ei hapa kasva, että jos koko ajan sitä punttia nostaa, vaan että kun sä teet treeniä ja sen jälkeen lepäät, niin sitten niin kuin elimistö pääsee korjaamaan. Niin todellakin sillä niin kuin tapahtuman jälkeen käynnistyvällä muutoksella on merkitys. Mulla ei ehkä ole erikoisempaa lisättävää näihin puheenvuoroihin. Hyvä. Sitten yleisökysymyksiä, kommentteja. Joo, mulla oli nousi semmoinen ajatus ja kysymys mieleen, että tietysti te tässä kävitte aika paljon läpi tätä just niin kuin kuvataiteen näkökulmasta ja ehkä niin kuin näköaistin visuaalisuuden näkökulmasta. Psykedeellisiin kokemuksiin liittyy sitten nämä psykedeelliset vaikutukset myös muihin aisteihin. Tietysti kuuloaisti on varmaan yleisin, mutta mä tykkäsin tuosta ajatuksesta tavallaan tämä keramiikka ja taidejuttu, että kun tuntoaistiin liittyvät ehkä erilaiset tekstuurit voisi tulla siinä esille. En tiedä, maku- ja hajuaisti tietysti omanaan, mutta sitten tietysti myös tämä synestesia on ilmeisesti aika niin kuin yleinen ja mielenkiintoinen ilmiö, jossa niin kuin aistit sekoittuu ja ehkä joku tyypillisin on, että näet musiikin ja tämän tyyliset asiat. Miten te näette niin kuin nämä muut aistit ja ehkä tämän synestesian sitten osana tämmöistä niin kuin luovaa prosessia? No, hyvä kysymys kyllä. No siis musiikkia vähän sivuttiin myös tuossa paneelissa, että niin kuin ihan takulla monet muusikot hakee äänimaailmaan tiettyä psykedeellistä soundia ja siihen niin kuin 60-luku on osoittanut, että niin kuin tiettyjä keinoja löytyy sitten niin kuin sinne musiikin puolella, mutta noi haju ja muiden aistien käyttö onkin niin kuin varmaan vähän tutkimattomampi kenttä, että ei ole tullut ainakaan itsellä vastaan, mutta vaatisi lisäselvitystä. Joo, ja kyllähän varmasti just vaikka musatapahtumat ja muut on silleen, että moniaistisia kokemuksia, periaatteessa kuvataidekin ei välttämättä ole pelkkää visuaalista, että on täällä videoita ja ääntä myös tässäkin näyttelyssä mukana. Aika usein pyritään ehkä siihen, niin kuin, että jollain tavalla niin kuin moniaistisesti pyritään vaikuttamaan siihen kokijaan. Ja sitten ehkä vielä semmoinen tuli mieleen, että noin niin kuin tähän, niin kuin, jos miettii, että millä muilla keinoilla voi päästä sellaiseen muuntuneeseen tajunnan tilaan kuin psykedeeleillä, niin sitten ehkä siinä joku tanssi tai musiikki, niin kuin, toki on mandalaan keskittyminenkin varmaan semmoinen keino, mitä käytetään, mutta tavallaan niin kuin näiden eri aistielämysten mahdollisuudet sitten tuottaa tuommoisia muuntuneita tiloja, niin on myös ihan kiinnostava. Ehkä Sivistysliitto voisi
järjestää tämmöisen psykedeellinen keramiikkatyöpaja. Se voisi olla ihan hauska. Mutta lähinnä siis, joo, musiikkihan siis sitähän on sinänsä kanssa niinku tutkittu ja se on aika iso, tai siis aika vakioitunut osa sitten myös noita terapiatutkimukset. Siellä on tiettyjä soittolistoja, mitä sitten niinku soitetaan, mikä tavallaan kannattelee niitä terapiasessioitakin, mutta maku ja haju on kyllä jäänyt vähän vähemmän. Eikö Hesarissa ollut just siitä, niin kuin, vai missä lehdessä oli vasta tästä niin kuin mämmivirkkauskerhosta, niin kuin, mikä tuli jollain tavalla esille, niin miksei siihen virkkaukseen sitten ja psykedeeleihin, että maailma on meidän burrito, että lähdetään vaan pajaa tekemään. Niin. Ja siis yksi, mikä mulle tuli mieleen tuohon synestesiaan liittyen, on myös liike, siis ihan niin kuin fyysisyys ja kehollisuus, mikä kaikki niin kuin, mikä voi liittyä. Ja mä luulen kanssa, että niin kuin Pietari mainitsi tämän niin kuin moniaistilisuuden, että sellaiset synesteesiä kokemukset saattaa niin kuin tuoda niin kuin tavallaan niin kuin enemmän kanavia siihen luovuuteen eri suunnista. Ja esimerkiksi ihan niin kuin kuvataiteeseenkin liittyy joihinkin kuvataidesuuntauksiin voimakkaasti se, että millainen se liike on. Että abstraktisessa ekspressionismissa esimerkiksi erityisesti, että täytyy olla tietynlainen, että se niin kuin käsi pidetään jotenkin hyvin suorana ja siinä on tietty sellainen liike, että sitä ei voi tehdä tietyllä, niin kuin näin jotenkin nyhväten, vaan että siitä tulee niin kuin voimakkaasti se vaikka mukana. Ja sikäli jos pystyy niin kuin yhdistelemään tai ne eri aistikokemukset pääsee niin kuin keskustelemaan voimakkaammin keskenään, niin silloin siitä saattaa tulla niin kokonaisvaltaisempi kokemus ja sitä kautta sitten ilmaisemaan itseään jotenkin niin kuin laveammin. Joo, ja muistan itse asiassa sieltä kirjasta vielä yhden taiteilijan, joka puhui vahvoista synestesiakokemuksista, ja muistaakseni oli niin, että hänellä se on ihan semmoinen hänen perustilansa, tällainen synestesia, niin sitten vaikeutti esimerkiksi tilaustöiden tekemistä, koska tavallaan jos asiakas toivoo jotain niin kuin tiettyä väriä tähän, niin sitten se ei niin kuin vaan ole hänelle mahdollista laittaa sitä siihen kohtaan, koska se ei kuulu siihen. Niin Joo, mä olin ottamassa tästä edestä. Sanon lyhyesti, että Henrikka Kurkimäki oli tämä taiteilija ja hän on meidän taiteilijapaneelissa puhumassa. Ja sitten keramiikasta niin meillä on hyvä avaus, koska Eerika Lehtonen meidän taiteilijoista, niin tuolla on hänen keramiikkareliefinsä. Ja sitten sanon ihan lyhyesti vielä sen, että muistan lukeneeni yhden tutkimuspaprun, jossa tutkittiin nimenomaan psykedeelien vaikutusta synestesiaan ja sen paprun mukaan psykedeelit itse asiassa, vaikka tämä ei ehkä käy maalaisjärkeen, niin ei lisännyt synestesiaa. Mutta joo, mä annan seuraavaksi tähän ja sitten katson, että missä muualla viitataan siinä ja siellä, okei. Mä olisin halunnut sanoa ihan nopeasti sen, että varmaan tässäkin näyttelyssä voisi nähdä tapahtuneen sellaista jonkinlaista synestesiaa näiden kaikkien taideteoksien syntymisessä. Nimittäin jos niihin on liittynyt psykedeelit, voi olla mahdollista, että niiden tekoaikana on kuunneltu musiikkia, maisteltu jotain taiteellisia ruokia, niin kuin täällä oli jotain artisokkia, että nekin on taidetta. Ja niin on varmasti vaikuttanut inspiraation kaikenlaiset muut taiteen lajit. Ja silloin, kun niin kuin, sekin sekoittuu, niin eikö se ole omanlainen niin kuin synestesia myös? Mutta mun kysymys ei ollut tämä. Tämä oli vain pieni ajatus. Kysymys oli se, että entä sitten siinä tutkimuskäytössä ne tutkijat, ne lääkärit, niin mun mielestä olisi tosi mielenkiintoista nähdä, että miten se vaikuttaa niiden luovuuteen. Että jos ne käyttäisi psykedeelejä itse, voisiko se avata niille jotain sellaisia uusia luovuuden portteja? Tuosta tuli mieleen, se taisi nyt just päättyä, mutta Åbo Akademin filosofi, psykologi Jussi Ylkkä ja kulttuuritutkija Aila Mustamo, niillä oli just kysely, jossa he kyseli nimenomaan psykedeelitutkijoilta heidän niin kuin psykedeelikokemuksensa merkityksellisyyttä ja tavallaan, niin kuin, että miten se on vaikuttanut siihen, miten ne on lähtenyt tutkimaan psykedeeliä. Siellä ei muistaakseni luovuudesta nyt sinänsä kysytty mitenkään niin erityisen tarkkaan, mutta sinänsä odotan sen kyselyn tuloksia, koska nyt vähän tutkitaan, että
ovatko kaikki psykedeelitutkijat psykedeelikokemuksen omaavia vai eivätkä, ja miten se vaikuttaa sitten siihen tutkimustyöhön? Joo, farmakologia-alalla ainakin niin asiasta ei kyllä hirveänä ole kuullut keskustelua, että ihmiset tuntuu olevan hakeutunut tutkimukseen monista hyvin erilaisista syistä, että kiinnostuneita esimerkiksi aivojen muovautuvuudesta ja että miten sillä pystyisi änkyttämiseen vaikuttaa tai sitten, että miten sillä pystyisi parantamaan niin kuin, masennustaan tai jotain muita, että ihmisillä on paljon henkilökohtaisia syitä, mutta niin kuin kiinnostus päihdekäyttöön tuntuu olevan joko vaiettu tai sitten ei niin iso asia siellä kentällä ainakaan. Joo, mä en kysymykseen niin paljon osaa vastata, mutta se oli hyvä pointti, minkä sä sanoit, ja olennainen se, mitä sanoit ennen sitä. Joo, tämä tutkijakulttuuri tosiaan oli ehkä silloin aikoinaan oli ehkä vähän vapaamuotoisempi, että ei ollut poikkeuksellista, että tutkijat joskus tosiaan 60-70-luvun tutkimuksessa saattoi itsekin osallistua näihin tutkimusasetelmiin, mutta nykyään niissä on ehkä vähän selkeämmät rajat. Tieteellisiä standardeja pitää olla niin kuin nykyään. Joo, kiitos keskustelusta. Tuohon itse asiassa aiempaan kysymykseen pitää sanoa, tai ainakin löytyy pari vuotta julkaistu tai Gandin ja kumppanien paperi, missä niin kuin tieteelliseen, tai että on koottu hirveä kasa anekdotaalista dataa, niin kuin just, että miten eri tieteilijät on niin kuin tieteelliseen ongelmanratkaisuun käyttänyt psykedeelejä, josta jo jonkun verran löytyy ainakin. Mulla on muutamakin kommentti, tai yksi mietin, oli puhetta niistä niin kuin mekanismeista, ja yksi mun mielestä aika oleellisen kuulonen jäi sanomatta, tai sitten mä en kiinnittänyt huomiota, mutta mietin kauneutta, ja niin kuin, että psykedeelliset kokemukset tuntuu, että ne on usein tosi esteettisiä, tai sekä niin kuin visuaalien osalta, mutta myös niin kuin valo, missä ulkomaailma näyttäytyy, ja vaikka luonto, ja mietin, mistä olisi kiinnostava kuulla teidän kommentteja, toi niin kuin kauneuden merkitys. Ja sitten tässä oli hyvä erottelu tuosta, että okei, voi olla kokemuksen jälkeen vaikutuksia luovuuteen ja sitten sen kokemuksen aikana. Ja mietin etenkin yksi aika mielenkiintoinen, mistä ei kauheasti ollut puhetta, mietin niin kuin psykedeelejä tavallaan praktiikkana, tai mikä tuntuu olevan aika niin kuin oma keissinsä, että jos on joku ihminen, kenellä on jo tai joku taiteilija ja että on tavallaan valmiiksi aika paljon taitoa, niin sitten mietin, että tuntuu myös aika niin kuin eri keissiltä se, että mä otan vaikka psykedeelejä ison annoksen ja sitten koen jonkun ison kokemuksen ja sitten jälkikäteen koitan ilmaista sen vs. sitä, että vaikka käyttää maltillisemman kokoisia annoksia niin kuin tietoisesti osana taiteellista praktiikkaa. Joku, vaikka se Grateful Dead on varmaan tuosta aika, tai heillä varmaan annokset oli muutakin kuin maltillisia, mutta niin kuin kuitenkin se, että on jotkut vaikka eri seremonioissa musiikin soittaminen, ja varmaan löytyy muitakin esimerkkejä, tai joo, mietin tuommoisena mielenkiintoisena modaliteettina. Kiitos. Ajatuksia kauneudesta? Mä voin ehkä siihen just tuohon alkuosuuteen kommentoida sillä tavalla, että se ehkä vähän omasta näkökulmasta saattaa myös yhdistyä siihen vähän niin kuin sit kyvyttömyyteen sillä omilla taiteellisilla kyvyillä ja resursseilla jotenkin ilmaista tai jotenkin, tai että siitä tulee ehkä semmoinen fiilis, että mulla on jotain akryylimaalia, mikä on tämmöistä muovia, ja sitten sä laitat sitä kankaalle, ja sitten tulee niinku uusi tämmöinen esine maailmaan, joka on jotenkin ihan eri kuin se joku luonnon kauneus itsessään, mikä ehkä saattaa tuntua semmoiselta niinku absoluuttiselta ja ylittämättömältä, niin mä näkisin, että samaan aikaan kun se voi inspiroida, niin se voi myös turhauttaa jotenkin ikään kuin kilpailla sitä luonnon kauneutta vastaan sitten tuommoinen ajatus. Ja niin kuin subjektiiviset näkemykset sitten kauneudesta poikkeaa tosi paljon, niin sitten en ole ainakaan törmännyt mihinkään tutkimukseen, että lisäisikö niin kuin kauneuden kokemuksesta jostain tietystä aiheesta tai muusta, vai onko ne semmoisia yleismaailmallisia niin kuin kauneuden kokemuksia, että luonto, ihmiset, kaikki on kaunista, vai että niin kuin, onko siinä eroja
eroja sitten, että miten tämä kauneuden kokeminen muuttuu. Mutta ihan varmasti niin kuin just kun lähentää osaksi omia tunteita ja muita, niin sitten niin kuin se kauneuden ilmaisu varmasti tulee siellä taiteessa myös esille. Mutta oikein osaa sanoa muuta kuin, että kauneus on katsojan kolmannessa silmässä. Näinpä. Ja tietenkin siinä mielessä hän saattaisi liittyä joihinkin niihin teemoihin tuo kauneus, mistä tuossa puhuttiin, että siinä määrin kun vaikka aistikokemukset voimistuu, tai että esimerkiksi tähän merkityksellisyyden niin kuin voimistunut kokemus eri asioista, niin sehän saattaa olla tavallaan niin kuin yksi taustatekijä siellä sen kauneuden kokemuksen taustalla. Että sanotaan, että henkilö näkee vesipisara, ja siinä mielessä olisi vain vesipisara, mutta sikäli jos se psykedeelien vaikutuksen alaisena niin kuin kokee sen vesipisara jollain tavalla hyvin merkitykselliseksi ja jotenkin näkee sen valon jollain tietyllä tapaa tai niin kuin tuntee sen tietyllä tavalla tai jotain sellaista, niin se saattaa niin kuin heijastua sitten siihen, että se koetaan niin kuin kauniiksi, että se on niin kuin sen niiden erilaisten niin kuin taustalla toimivien mekanismien tuottama jonkunnäköinen loppukokemus, mutta se, että onko se näin, sitä mä en tietenkään ihan tarkkaan osaa sanoa. Ja ehkä semmoinen lisäys tuli vielä mieleen, että eihän sitten etenkin nykytaiteen kohdalla niin kuin aina pyritäkään, että se olisi kaunista tai että se niin kuin esteettiset arvot ei välttämättä ole taiteessa niin kuin kaikille se niin kuin olennaisin juttu ja saattaa haluta niin kuin tehdä tarkoituksen rumaa tai kauheata tai niin kuin järkyttää tai jotenkin käsitellä ylipäätään ihan muita kuin esteettisiä arvoja. Joo, meillä on nyt 5 minuuttia aikaa, eli heitetään vielä yksi kysymys, tiivis kysymys ja tiiviit vastaukset, niin saadaan tämä paketti. Joo, eli niin kuin tässä on todettu, niin ennen 70-lukua se psykedeelitutkimus oli semmoista, sanotaan, että aiheet oli niin kuin aika laajalla paletilla ja luovuudestakin voitiin tutkia, niin kuin varmaan en tiedä, onko tutkittu musiikki, kirjallisuus, kuvataide, siis vähän niin kuin erikseen. Ja nykyään, niin kuin tässä on myös todettu, että se on enemmänkin tämmöistä kliinistä, hyvin lääketieteellislähtöistä tutkimusta. Miten te näette, miten viranomaistahot ja eettiset toimikunnat tulevaisuudessa ehkä tulee suhtautumaan, että olisiko tämä niin kuin asenneilmasto myös vapautumassa, että tavallaan näitä niin kuin ennen 70-lukua olevia esimerkiksi luovuuden tutkimusta voitaisiin oikeasti alkaa tutkimaan niin kuin kunnolla placebo-kontrolloidusti ja ihan niin kuin kliinisesti niin kuin kunnon parhaimpien viimeisten metodien mukaan. No nyt kun nuo isot tutkimukset, niin on monilla noilla psykedeeleillä, niin kuin psilosybiini ja MDMA johtaa kyllä niin kuin tällä hetkellä noiden psykotrooppisten aineiden tutkimusta maailmanlaajuisesti, kun lääkekäyttöön patentit on kohillaan ja yrittävät isot firmat puskea niitä markkinoille, niin siellä kun osoitetaan turvallisuutta sitten niin kuin eri kohderyhmillä näille, niin varmasti käynnistyy sitten myös tutkimus muista aiheista ja vapautuu tämä tutkimus yleisesti. Mutta on tässä niin kuin viimeisen sanotaanko 15 vuoden aikana kyllä näkynyt, että toi tutkimuslupien saaminen erinäköisiin aiheisiin, etenkin prekliinisellä puolella eli eläinten kanssa, niin on helpottunut ihan mahdottomasti. Ja sama myös sitten kyllä niin kuin tutkimuksiin niin kuin kliinisessä kontekstissa, että niitä ei ollut vielä kyllä niin kuin joku aika sitten näin helpolla. Joo, ja suomalaiset säätiötkin on alkanut kuitenkin nyt jo rahoittamaan, että Koneen säätiö on antanut myös ayahuascan tutkimuksen perussa semmoiselle kulttuuritutkijalle rahoituksen, ja Jussi Ylkkä sai sieltä myös monivuotisen rahoituksen tämmöisen niin kuin psykologisten oivallusten tutkimiseen, mihin liittyy psykedeelit myös. Alkoholitutkimussäätiö on rahoittanut Mika Tsuparin sosiologian väitöskirjaa, mikä enemmän niin kuin katsoo just niin kuin ei-terapia-kontekstissa käyttöä, vaan niin enemmän tämmöisen niin kuin hyvinvoinnin lisääjänä Suomessa. Että kyllä niin kuin, tavallaan noikin kanavat on tavallaan niin kuin auennut jo ja toivottavasti sitten niin kuin lisääntyy. Ja tietysti kliininen on ehkä helpommin perustella ja tavallaan, niin kuin, että ei sielläkään olla vielä niin kuin sellainen niin kuin päästy maaliin, mutta että, niin kuin, että Euroopan unionikin tutkimusrahoitus on antanut 6,5 miljoonaa niin kuin ei-syöpäpotilaiden palliatiiviseen hoitotutkimukseen psykedeelien osalta, se mikä oli iso juttu kanssa. Että tavallaan kyllä noin niin kuin mahdollisuuksia tämmöiseen yleisestikin psykedeelitutkimukseen on kuitenkin koko ajan enemmän.
Joo, mä kyllä itse kanssa uskon, että se tulee, tai on jo tullut osittain ja tulee niin kuin helpottumaan, että sikäli vaan kun tulee enemmän tutkijoita, jotka on niin kuin kiinnostuneita tutkimaan sitten psykedeelejä ja niin kuin esimerkiksi luovuutta ja muuta toimintaa, eikä vaan rajoitu ihan kauheasti siihen kliiniseen kontekstiin, niin tietyllä tapaa ne eettiset kysymykset niihin aineisiin, niiden aineiden käyttöön, niiden turvallisuuteen, niin ne on niitä, mitä on nyt koeteltu näissä kliinisissä tutkimuksissa. Ja periaatteessa voitaisiin ajatella jopa niin kuin toisinpäin, että nehän on haavoittuvia populaatioita, että kaikki, niin kuin, jos aloitetaan niin kuin psykedeelien tutkimukset, sanotaan nyt niin kuin masennuspotilailla tai henkilöillä, joilla on erilaisia mielenterveyden häiriöitä, ne on riskipopulaatioita. Ja sikäli, jos niillä populaatioilla niin kuin eettiset kysymykset saadaan jotenkin tasoitettua ja todetaan, että tämä on ihan niin kuin toteutettavissa oleva tutkimusasetelma, sitten jos me siirrytään sellaisiin tutkimusotoksiin, joissa ihmisillä ei ole esimerkiksi mielenterveyden häiriöitä tai taustalla olevia sairauksia tai muuten, että on keskimäärin verrattain terveitä osallistujia, niin senhän pitäisi olla tavallaan jopa niin kuin helpompi perustella, mutta siinä on ehkä vähän sellainen kulttuurinen tekijä, tutkimuskulttuurinen tekijä, että se on tällä hetkellä nyt ollut se fokus ollut siellä kliinisellä puolella ja todettu, että no tätä nyt työstetään ja niin kuin kliinisen tutkimuksen ihmiset on ollut siitä enemmän kiinnostuneita ja sitten tavallaan sanotaan sieltä humanistisesta psykologiasta ja muualta ponnistelevat tutkijat ei ole vielä lähtenyt siihen tutkimuskenttään uudestaan.